Heipä hei arvoisa videon katsoja. Facebook, se vakoileva NSA, KGB, mitä niitä on? Joo, mä olen siellä uudelleen, omalla nimelläni. Mähän jollain videolla mainitsin sen, että mä olen harkinnut sitä, että mä menen Facebookiin takaisin. Ja se, miksi mä lähdin sieltä aikoinaan, niin johtui siitä, että mä jouduin niin sanotusti sensuurilistalle. Mua ei silloin häirinnyt se, että se vakoilee tai lähettää sun tiedot johonkin ja myy niitä ja sä saat mainoksia, koska Facebook on myynyt sun tietosi mainostajille. Se ei häirinnyt mua. Mua häiritsi se sensuurilinja, mikä siellä oli, ja siis sehän oli se suurin syy, miksi mä lähdin sieltä, kun mä kokeilin tätä venäläisten suosiossa olevaa vk.com tai ru-palvelu. Eli se on ikään kuin Facebook, tai niin kuin, se on venäläisten Facebook periaatteessa. Ja mä halusin testata sitä, koska monia tämmöisiä palveluita mä tykkään testata, se on mun hommaa, niin se oli varsinkin silloin IT-paukun aikana niin mun työtä. Mä testasin, kirjoitin niistä ja näin poispäin. No, siellä VK:ssa olisi tämmönen painike, että lähetä tämä päivitys myös Facebookiin. Eli mä klikkaan sitä. Siinä on niinku sä VK:ssa, kun sä kirjoitat jotain, sinne alas tuli semmonen ruksi, että lähetä tää Facebookiin. Mä laitan Facebookiin, että joo lähetä, laitoin ruksin siihen ja niin sitten tulee login pyyntö, että yhdistetään tämä VK-tili sinne Facebookin tiliin, että se voi tehdä sen, että se lähettää sitten sen tiedon myöskin sinne Facebookin puolelle. Ja kaikki toimii ihan jees, pari päivää toimii ihan jees. Ja sitten 1-2 tuli ilmoitus, että Facebook on sensuroinut viestisi. Ja siinä sanottiin ihan kirjaimellisesti näin, sensuroinut viestisi. Ja mä menin katsomaan, kun sinne ei kerrottu siinä ilmoituksessa, sähköpostissa ei kerrottu sitä, että mikä niin kuin on nyt sensuroitu. Mä ajattelin ihan automaattisesti, että joku huumorikuva tai joku, jossa näkyy joku kauhean pelottava, maailman pelottavin asia, hakaristi. Niin, että siellä on joku semmoinen, että se on nyt sitten sensuroitu, mutta okei, joo, selvä. Mutta mä menin sitten katsomaan sitä, niin siellä sitä ilmoitettiin, että se on tämä niinku VK:sta tuleva viesti. Ja siinä kerrottiin, että se on epäilyttävä, koska se tulee VK:sta. Se on epäilyttävä se viesti. Eli tämä oli automaattinen järjestelmä ilmeisesti. No, mä tein siitä sitten valituksen ylläpidolle. Siinä oli niin kuin, että se ei ollut vähän niin kuin, että riitauta niin kuin se on YouTubessa, mutta se oli joku tämän kaltainen lähetä lisätietoja tai joku tämmöinen näin. Ja sieltä tuli lähes heti ihmiseltä vastaus, että sisältö rikkoo guidelinesia, että ei tulla julkaisemaan, tullaan sensuroimaan. Ja sitten mun tili joutui sellaiseen johonkin ihmeelliseen tilaan, johonkin seurantatilaan. Että mä olin nyt sitten tehnyt jotain ihan kauheata. Mä olin ihan tavallisia viestejä, mitä mä aikaisemminkin tein, vaikka jostain, mä olin nyt syönyt tämmöistä ja tämmöistä tai jotain, niin kuin VK:n kautta kirjoitin. Niin siinä kohtaa mulla meni niin kuin, se oli liikaa. Olin vihainen. Ja sit mä päätin niin kuin, että joo, että nyt mä downloadaan kaikki mun tietoni täältä Facebookista, ja sen jälkeen mä kirjaimisesti lopetan. En laita sitä mihinkään nukkumistilassa tiliä, vaan poistan sen. Ja mä poistin sen. Kaikki lähti. Ja mä kirjoitin siihen vielä, kun siinä oli tämmönen, että miksi haluat poistua, niin mä kirjoitin, että hävetkää. Oikein niin kuin annoin mennä. Annoin mennä täysiä sinne, niin kuin ihan täyslaidallisen. Annoin mennä sinne ylläpidon suuntaan. Ja no, sit olin monta vuotta poissa Facebookista. Monta vuotta. Ja tuli justiin tämä vaihe sitten, että mä halusin niinku testata tämmöistä niinku tietoturvallista netissä oleskelua, että mua rupesi kiinnostaa tosi paljon kaikki VPN-teknologia,
salatut sähköpostipalvelut, Proton Mail, Proton VPN, kaikki nämä, mitä näitä nyt on. Ja niitä rupesi käymään läpi ja tutkimaan ja taisin kirjoittaakin niihin blogeihin, joihinkin blogeihin. Ja on ollut sitten aktiivinen heidän Redditeissä ja muissa niiden keskustelufoorumeissa, niin kuin palveluiden, VPN-palveluiden. Niin että niin kuin tämmöinen juttu, ja sitten tuli just siihen tuli sitten tämä kanssa, tämä YouTuben kielto ja kaikki tällainen näin, niin kuin, että niin kuin tämä iso tech, big tech, niin oli myrkkyä pitkän aikaa mulle. Ja sitten mä aloin miettiä sit sitä kuitenkin vähän silleen, niin kuin, että hei, mä kuitenkin on aktiivisesti, mulla on Googlen tili, siis kaikista suurin tällainen tietovuoto, ja mitä voi olla, niin on Google, se myy niitä valtioille, että se myy niitä tietoja sitten mainostajille, tai että on itse se mainostaja, ja se myy niitä, se vaan käyttää niitä. Ja siis niin kuin, että niin kuin, onko tässä niin kuin oikeasti mitään järkeä, ja sitten se, mikä se suurin syy on sitten olla tuota Big Techia vastaan? Mikä se on? Ja mä tulin siihen tulokseen, että se on se poliittinen linja, jota he vetää. Eli he vetää tätä niin kuin, tavallaan niin kuin maailmanlaajuista poliittista linjaa, joka niin kuin, jota sä näet valtamedioissa koko ajan uutisissa. Tällaisissa näin, niin kuin, että he on ihan pro sitä. Ja se suututtaa tänä päivänäkin mua ihan yli kaiken, että se on niin politisoitunut. Nämä isot yhtiöt on niin politisoituneet. Facebook, Google. Siis kaikki, ne on niin täynnä sitä yhden kaltaista totuutta, että se, niin kuin, se tänä päivänäkin oksettaa ihan kauheasti. Mutta sitten oli toinen vaihtoehto. Että se mainostaminen. Ja sehän niin kuin, on pienempi ongelma ollut mulle, että niin kuin, mulle ei ole mainokset koskaan oikeastaan näyttäytyneet netissä. Et mä olen blokannut ne jo automaattisesti. Niitä ei ladata mun koneille. Ne on blokattu pfSensessä. Ne on blokattu jokaisessa selaimessa, mitä mä käytän mobiilissa, että tietokoneissa. Ne on blokattu käyttöjärjestelmätasolla. Siis kaikki tosi iso osa vakoilusta, seurannasta, mainoksista, tällaisesta näin, niin ne on, niin kuin mä olen edelleen aika näkymätön heille. Mutta mun tietoni on varmasti myyty useampaa kertaa useammalle mainosverkostolle. Ja mä oon silleen niin kuin, että aha, okei, ihan sama. Mulla on esimerkiksi tuossa nyt Gmail, tuossa noin. Mä en näe siellä yhtäkään mainosta, en ensimmäistäkään. Mutta Google on varmasti myynyt mainoksia, kun se seuraa automaattisesti mun niin sähköpostia, mikä suurimmaksi osaksi on jotain postituslistoja jostakin lehdistä tai niin kuin tietotekniikkalehdistä, että mulle tulee niin kuin LinkedInistä, ITNstä. Ja sitten on niin keskustelu, mitä mä käyn GitHubissa, niin on niin kuin devaajien kesken. Ei täällä nyt ole mitään sellaista, niin kuin, että voi ei. Ja sitten on tietenkin IT-paukun ja Grandstrom Infon mainosmyyntiä ja kaikki tällaista. Näissä on, niin kuin, okei, ehkä ne saa niistä jotain irti, en minä tiedä, mutta niin kuin, kun mä en just tiedä sitä, että saaks ne oikein mitään mistään irti. Koska mulla on, niin kuin, mä en näe niitä mainoksia. Ja jos joku myy niitä mainosverkostoille avainsanoihin perustuen, niin okei, nyt ne ei tule ikin perille, että jos mä saan siihen hintaan, niin ilmaiseksi nämä hyvät palvelut, mitä mä käytän, niin antaa mennä vaan sen, kun myytte mun jotain tietoja. Se on vaan vähän tyhmää, kun minä en tule käyttämään, minä en osta mainoksilla, minä en mainosten kautta osta mitään. Jos mä tilaan netistä jotain, niin se on laitteita. Silloin mä katson hintafiita ja muita tämmöisiä hintaseurantajuttuja, mitä mä hyödynnän. Mutta en mä mene niihin palveluihin sen takia, että mä oon nähnyt niiden mainoksen joskus.
Mä menen niihin palveluihin, koska ihmiset on puhuneet niistä irkissä keskusteluryhmissä ja näin poispäin. Ei, niin kuin, mainokset ei puhuttele mua, ei missään. Ne ei vaan toimi mulla. Niin, siksi ne ei tule näkyviin. Ne ei, ei. Se on niin kuin ihan yksi ailee. Se, että mun tietoani myydään jossain, se on aivan sama. Antaa mennä vaan. Sitten tosiaan joo, se poliittinen juttu, että minkä takia mä nyt on siellä Facebookissa sitten taas, jos mikään ei ole muuttunut. No, moni asia on itse asiassa muuttunut. Niin se poliittinen linja ei ole enää niin raakaa kuin se oli vielä pari vuotta sitten. Mä oon huomannut tämän niin kuin ihan lähi-ihmisten tapauksissa, että semmoisia banaaneja ei ole hirveästi enää jaeltu ihmisille, jotka saattaa sanoa vaikka sen N-sanan. Niin ei ole tullut maailmanloppua enää siitä. Tai jotain sinne suuntaavaa. Et niinku, nyt on ymmärretty se, että tuossa ei ole mitään järkeä, että 70-vuotiaita mummoja ruvetaan banaanoimaan sen takia, koska ne on sanoneet sanan, mikä niille on opetettu peruskoulussa joskus 60-luvulla. Et niinku, tämä on ihan älytöntä ollut se järjestelmä, mitä se oli silloin. Ja et siihen on tullut niinku jonkunnäköinen järki, että nämä sekopäät ei siellä enää niin vapaasti pääse pyörimään kuin aikaisemmin, että ei ne moderaattorit ole enää semmosia. Ja sit muutenkin se, että niinku, kun Facebook on tavallaan tällainen niinku ihmisten tämmönen ilmoituskanava lähinnä, että se ei ole enää sitä, ikävä kyllä se ei ole enää sitä, että ihmiset lähettelee sitä, että mitä tekee ja mihin menee ja tällaisia näin. Vaan siinä on enemmänkin sellaista, niin kuin, että hei, tulkaa tänne ja tehdään jotain täällä. Täällä on joku tapahtuma. Tapahtumista tulee tietoa sinne. Et se on niin kuin tällainen näin, niin kuin, yhteisöjen tai paikkakuntien tämmöinen ilmoituskanava. Ja se on se suurin syy, miksi mä nyt oon siellä. Eli täällä Jokioisillakin esimerkiksi, niin en mä tiennyt monestakaan asiasta nyt pari vuotta, kun mä olin poissa. Et mä aina kuulin tavallaan niin kuin jostakin vaan sitten sen, että täällä on jotain, mutta tosi vähän. Ja nyt kun mä katson, niin joka viikonlopulle löytyisi aina paikka, mihin mennä touhottaa, että on kaikkea kivaa toimintaa täällä niin kuin paikallisesti järjestettynä. Ja niin kuin tää on ihan juttu, ja sitten just niin kuin paikalliset kuppilat ja ravintolat, niin lähettää sinne tietoa avoinna ole. Joskus mä menen maanantaisinkin tuohon Ferrarian eteen, niin onkin sitten yllättynyt siihen, että Ferrari ei ole enää ollenkaan. Ferrari ei ole enää ollenkaan maanantaisin auki. Että se on vaan tiistaista sunnuntaihin, mutta maanantaisin se on kiinni. Niin en mä tiennyt sitä. Mutta jos mä olisin ollut Facebookissa silloin, kun se siirtyi tai muuttui tuommoiseksi noin, niin sitten mä olisin tiennyt. Että sinne se oli ilmoitettu. Ja nyt mä huomasin just senkin, kun siinä miksi tämä tuli mieleen, niin me paikallislehdessä on heidän mainos, ja siinä lukee vieläkin se, että se on maanantaista aina auki se ravintola, niin he sitten korjasivat sen Facebookiin, että ei oo. No, mä olisin saattanut edelleen yrittää soitella sinne, että laittakaa pizza lämpimään, että mä tuun kot hakee sen. No, ei olisi maanantaina kukaan vastannut, että semmoista se on. Et se Facebookissa, niin kuin nytkin niin kuin justiin, mä oon hirveästi tykännyt olla tuolla, niin kuin täällä on tämmönen junista, tai tämmönen vanhoista junista, niin toimii tämmönen rautatiemuseo, museorautatie, tämmönen yhteisö, ja niin he kertoo sinne lähinnä, että milloin mitäkin on. Tai on niillä omat sivutkin, mutta eihän sinne kukaan mene. Että kyllä se tapahtuu ton sosiaalisen median kautta. Niin ne kertoo sinne sitten. Niin tänä kesänä on käynyt ainakin yhdessä tämmöisessä isommassa tapahtumassa siellä. Ja siitä voi kiittää pelkästään sitä, että mä oon siellä Facebookissa. Että en mä ois sinne muuten tajunnut edes niin kuin mennä katsomaan, että niiden sivuille, että onko siellä jotain. Mä olin melkein unohtanut koko museorautatien olemisen. Niin kuin, ihme juttu. Niin tämä on se ainut syy, miksi mä oon siellä Facebookissa, että siellä tosiaan niin kuin
siellä tota noin, niin näkee nämä paikalliset tapahtumat ja sitten tietenkin vähän kauempaakin olevat tapahtumat. Ja yksi toinen on sitten tietenkin nämä myyntikanavat, että tota, jengi myy kamaa sieltä. Että oikeastaan melkein heti silloin, kun mä aloin siellä Facebookissa olemaan omalla nimelläni, itse asiassa se ei ollut vielä omalla nimellä, se oli vielä testaajaukkelin nimellä, niin tota, mä menin ostamaan tämän mun Velan 6 tota noin, niin, boksin, modemin sieltä. Ja mä sain sen 50 semmoisen 200 € vehkeen. Aikamoinen tarjous. Ilman Facebookia en olisi ikinä saanut niin halvalla varmaan. Niinku, tämä on se, että tämmöinen niinku, yhteisöllisyys ja sitten tämä, että niinku, ihmiset tosiaan kontaktoi siellä. Ja se on tosi tärkeää. Ja hyvä juttu. Että ei tarvitse olla niin paljon omissa oloissa ja vaan siinä omassa porukassa. Että tota, jos niinku näistä tapahtumista tulee ilmoituksia, niin ihan mahtava juttu. Se, että se on vieläkin se poliittinen puoli siellä, niin sitä pystyy piilottaa aika paljon. Ja munkin Facebookin etusivu on aika pitkälle modattu. Että on mulla siellä FB-buritia ja kaikkea muuta laajennusta, ettei se niinku ole se, mitä se tavallaan haluaa olla. Et mulle tulee aina ensimmäiseksi niinku uusimmat viestit ja uusimmat ilmoitukset, eikä mitään, että siellä 2 kuukauden takaisin juttujakin saattaa iskeä siihen etusivulle. Niinku sehän on ihan älytöntä. Että viestit ynnä muut, ne pitää olla kronologisessa järjestyksessä ja tota noin, niin kaikki kommentit pitää näkyä, eikä sillä tavalla, että siellä on puolet kommenteista vaan piilotettu, kun Facebook on päättänyt, että ei niitä tarvitse lukea. Että sä näet vaan vastaukset joihinkin kommentteihin jossakin ryhmässä tai jossain, niin se on ihan älytöntä, että minkälainen se oletuskokemus on siinä Facebookissa, niin kuin sitä pitää paljonkin modata, että saat siitä sen vanhan Facebookin, mitä siellä, niin pitkällä kuin sitä pystyy, niin pitkällä mä oon sitä tehnyt, että niin kuin ulkoasun muutoksiin. No niitä ei nyt hirveästi kannata, koska Facebook muuttaa aina jotain pientä, niin se rikkoo näitä ulkopuolisia teemoja aika radikaalisti. Niin onneksi siellä on nyt se tumma tila, että sillä mennään. Se, mitä mä oon muuttanut vielä ton FV Puritin kautta, niin onko noi fontit, että fontit on isommat, mikä on niinku, sitä on hyvä, koska silloin mä pystyn vilauksella katsoa, eikä tarvitse tarkemmin katsoa, että tota, jos on vähän isompi fontti ja Facebook on mulla tuossa niinku viereisellä näytöllä, niin se on se juttu. Ja niinku, en mä tiedä, Facebook, joo, se myy edelleen niitä mun mainoksia ja mä olen varmaan kaikkien seurannassa, koska Facebook varmaan on pistänyt niin kuin näitä omia tota no, niin salaisia testejä liikkeelle niin tota, joidenkin yliopistojen tai muiden yhtiöiden kanssa, niin tota, joo, ehkä olen niiden listoilla siellä ja seurannassa ja näin poispäin, mutta mitä sitten, kun tämä on just se, että en mä näe sitä sellaisena niin kuin kauheana asiana. Silleen niin kuin, että mun tietoni menee tuolla. Niin kuin mikä tieto? No se tieto, mitä mä teen Facebookissa ja mitä mä teen verkkosivuilla. Koska Facebook seuraa kuukien tai keksien avulla, niin se seuraa aika pitkälle nettikäyttäytymisiä. Justiin sen takia, että se yleensä menee sinne mainontaa tai sit käyttäytymistutkimuksiin. Aha, okei. Okay. Silleen kun ajatellaan, niin kuin, mitä pahaa sulle voi tapahtua siinä, että sun tietosi on mainosverkostossa. Kun sitä ihan oikeasti niin kuin nyt rupeaa punnitsemaan sitä asiaa, että mikä siinä on niin huono asia. Mikä se, ja sitten just, että jos sä oot semmoinen, joka haluaa katsoa niitä mainoksia tai jolle ne mainokset on okei. Okay. Niin miksi on sitten huono juttu, että ne sieltä tulee oikeasti mainoksia, mitkä sua ihan oikeasti voi kiinnostaa? Onko se sitten huono juttu? Miksi on huono juttu? Ei sen tarvi olla huono juttu. Siis, jos mä olisin semmoinen henkilö, joka soppailee niin sanotusti, niin joo, kyllä mä noita hyödyntäisin ilman muuta. Minkä hemmetin takia en? Et jos mä saisin tuotteen tota noin, niin mitä mä oikeastaan tarvitsen? No okei, mennään siihen, että tota, mitä tämä oli ennen tämä markkinointi tämmöinen. Mulla oli yhdessä vaiheessa mainokset päällä
Tästä on siis tosi tosi monta vuotta aikaa. Mä käytin Internet Explorer-selainta silloin. Ja siihen ei siihen aikaan hirveästi vielä mainosestoja ollut. Ainut mainosesto, mitä pystyi tekemään, niin oli Hostfiles. Mutta tota noin, niin joka tapauksessa niin mainokset tuli siihen läpi aika herkästi. Ja tota, mulla oli sitten Googlessa ja no silloin ei ollut Facebookia vielä, mutta oli näitä kaikkia muita palveluita, niin oli sitten tää päällä, että joo, saa personoida mainokset ja kokemuksia ja näin poispäin. Niin se oli kyllä sitä, että jos mä olin mennyt ostaa jostain tarjoustalosta tai jostain, mitä näitä on nettijuttuja, missä ostaa jotain leivänpahtimia. Mä olin mennyt ostaa kahvinkeittimen, tilannut kahvinkeittimen. Niin mä seuraavat 2 viikkoa näin niin kuin Googlen etusivulla niin kahvinkeitin mainoksia. Vaikka järjestelmän olisi pitänyt sanoa, että toi osti sen jo. Ei mun tarvitse sen jälkeen enää nähdä niitä kahvinkeitin mainoksia. Mä ostin sen jo. Se on mulla jo. Et se oli sitä, mä en tiedä sitä, että onko se vielä sitä. Mutta mä epäilen, että siinä on aika paljon. On edelleen tätä, että jos sä oot vaikka käynyt... jos sä oot vaikka... No itse asiassa joo. iPadille. Mä etittiin tota mun äidin iPadille. Etittiin tota Kärkkäiseltä lasten leluja. Synttärilahjaksi oli tarkoitus ostaa lapselle lelu. Ja se oli kyllä aikamoinen kokemus, koska sitten kun äiti etsi Googlella, siis kun me oltiin tehty jo tilaus Kärkkäiseltä, niin etsi sitten Googlella aivan jotain muuta. Niin mikä siellä on jotain leikkiaseita niin kuin ihan oikeasti. Sitten kaiken lisäksi vielä Kärkkäisen mainokset. Nämä löytyy Kärkkäiseltä. Me tehtiin se ostos jo. Ja tästä ei olisi pitkä aika. Että niin kuin... Ei sen pitäisi enää silloin mainostaa, kun se on viety sinne niin kuin ostoskoriin. Niin silloin pitäisi niin kuin mennä järjestelmiin. Että okei, joo, osto on tapahtunut. Tätä ei tarvitse mainostaa. Nyt siirrytään johonkin siihen. Okei, sen tapaseen voidaan siirtyä. Mut hei oikeesti, sitä hemmetin pyssyä näytettiin siellä niinku monta kuvaa, että älytöntä. Tää on niin tyhmää, että niinku se ei toimi se järjestelmä. Ja sitten silti niinku ostajat, siis mainostajat haluu käyttää näitä palveluita, vaikka ne toimi. Et tota, se on tosiaan heidän juttunsa sitten, että jos mun tietoni nyt jossain on, niin... Ja nehän ei ole... Sen mä uskon kyllä, että siellä ei mitään nimiä ole. Sen mä uskon, että nimet ei mene perille. Se, mikä voi mennä, niin on jonkunasteinen paikkatieto. Koska muutenhan se ei olisi personoitua. Mä en saisi lähikaupastani mainosta Googlen etusivulle muuten. Mä saisin vaikka jostakin, jos mä olisin tilannut ruokaa netistä, niin mä voisin saada jostakin Hämeenlinnasta vaikka mainoksen. Vaikka mä olen Jokioisilla, niin totta kai mä haluaisin sen personoidun mainoksen sitten olevan sitten läheltä minua. Nämä on näitä tämmöisiä, että jotkut tiedot siellä on niinku aika pitkälle paikkaansa pitäviä ja yksilöllisiä, mutta niin silloinkin se, että kuinka monta selaajaa netissä on Jokioisilla, että ei se välttämättä mene niin, että tosta voi tunnistaa Janne. Joo. Osa tiedoista tosiaan siellä on silleen, että voi tunnistaa, mutta sinne ei mene mitään niin kuin sähköposteja, sinne ei mene justiin sun, no esimerkiksi jotain profiilikuvia ei lähetetä sinne. Et mitään tällaista ei, niin kuin, koska siitä ei oikeastaan hyödy mitään. Personoinnissa mainoksessa on tärkeintä se, että se mainostaa sitä, mistä sä oot ollut kiinnostunut. Ja läheltä. Ei siinä tarvitse mitään, ei sen tarvitse saada mitään muuta tietoa. Se on pelkkää hölynpölyä ja turhaa se enemmän yksilöivä tieto. Ja Facebookhan tietenkin kerää yksilöivää tietoa, koska sä oot sen sinne profiiliin sen tiedon antanut. Mutta ei se tarkoita sitä, että se levittää sitä ympärinsä sellaisenaan. Sitten niin justi se, että se mainonta, okei, me ollaan varmaan käsitelty nyt se, että se ei ollut se. Se ei ole niin kuin se, mikä mua pelottaa. Eikä mua oikein pelota mikään, mutta se ei ollut niin kuin se. Se oli just se politiikka, että se on perseestä.
ja se on edelleen olemassa. Et ne ainakin julkisesti on vieläkin tätä SIV-jengiä suurimmaksi osaksi. Kaikki tota noin, niin Facebookit ja Googlet ja Microsoftikin jopa. Mutta sekin on vähän jännä silleen, kun ne haukkuu sitä Microsoftia nyt hirveän paljon. Että se olisi niin kuin just tämmöinen poliittinen, se myisi mainoksia. Niillä on pingi. Se ei ole mikään miljoona markkina. Siellä ei paljon mainostajia ole. Ja ei, siis, mulla on itse, siellä on aika hurjaakin teknologiaa tarjolla verkkosivujen omistajille. Että tota, Microsoftilla on tällainen tota, Bing Webmasters-järjestelmä, ja sä laitat sinne sun verkkosivuun sen tota, heidän koodin, niin sä voit nähdä ihan oikeasti sen, miten kävijät käyttää sun verkkosivuun reaaliajassa. Sä näet, missä kohtaa ne pysähtyy, missä niiden hiiren kursori menee, mitä ne klikkaa. Sä näet, se on semmoinen video. Sä näet niin kuin screencast. Että mitä se tekee sillä verkkosivulla, se yksittäinen käyttäjä. Sitten sä voit katsoa, jaa, tää tulee Suomesta, tää tulee Englannista. Mitä se englantilainen on tehnyt täällä? Sä näet kirjaimellisesti sen, että mitä sä oot tehnyt sillä sivulla. Se on aika siistiä. Siis se on niin kuin tosi hienoa, että tuommoista teknologiaa on olemassa. Että tää on niin kuin tuolla hauska leikkiä. Mutta se... Onhan se nyt aika creepy silleen, niin kuin, että sulla on, niin kuin, sä oot jollain verkkosivuilla, niin se verkkosivun omistaja tulee ikään kuin, niin kuin sun olalle niin kuin siihen, että jaa, no, ai, että tällä tavalla sä käyt täällä mun sivuilla, tällaista sä teet. Että se ei ole niin kuin yksityinen sitten, mutta ei edelleenkään se, minä en tiedä kuka se ihminen on, mä tiedän mistä päin se on. Mutta en mä tiedä kuka se on, sitä se ei kerro. Tosin siellä on jotain IP-osoitteita, mutta ne on yleensä niin kuin ISPn IP-osoitteita. En minä tiedä, kuka se on. Ei mulla ole mitään käsitystä siitä. Mutta se justi, että siellä on olemassa semmoinenkin ominaisuus. Että, ja mä en ole, Googlella mä en ole nähnyt tällaista, että heillä on myös nämä Webmaster Toolsit, ja se taitaa olla nykyään joku eri nimi sillä palvelulla. Mutta tota se on kuitenkin niin kuin Googlella, mitä pidetään niin kuin kaikista kriipeimpänä tällaisena seuraajana, niin tota, ei ole mun mielestä tätä palvelua olemassa, mutta Microsoftilla on. Ja se on ilmainen. Jokainen, joka laittaa sen, jokainen, jolla on verkkosivu ja laittaa tota, noin niin sen tota Webmaster Toolsin tota, pienen skriptin sinne sun verkkosivun koodiin, niin tota, sit sä näet sen. Miten ihmiset käyttäytyy sun sivuilla. Ja se ei ole mitään sellaista, että se kerrotaan tekstejä, vaan tosiaan siinä on videopätkä, mikä näyttää, mitä on tehty. Se näkee jopa, että jos se rupeaa pyörittelemään tekstiä, ei tekstiä, kun sitä kursoria, että se pyörittää sitä siinä ruudulla. Ja sitten niin kuin mä näin yhdessä tapauksessa, niin kuin, kun hän luki sitä mun blogikirjoitusta, niin hän käytti niin kuin sillä tavalla, että hän käytti kursoria, että se meni hiiren kursori, meni sen tekstin mukana, kun hän niin kuin, ilmeisesti on lukenut sitä silloin. Niin se oli aika niin kuin, hurjaa. Ja sitten just se niin kuin, näkyy, että hän ei lukenut kaikki kohtia siitä tekstistä. Hän vaan haki tiettyjä asioita. Ja sitten ilmeisesti käytti myös hakua, koska se paljon hyppi se sivu silleen. Niin kuin, että se etsi oikeasti jotain tiettyä asiaa vaan. Se oli niin kuin... Se oli yhtä lailla, se oli niinku tosi makeeta, mutta sitten se oli yhtä lailla, niinku, että en mä halua katsoa tota, mutta sitten pakko katsoa kuitenkin. Se on niinku, tämmöistä palvelua heilun tarjolla siellä. Joo, en mä tiedä, mutta ei toi Facebookin niinku se käyttö siellä, niin ei se niin kauheeta ole. En mä, ja sitten just niinku, että en mä haluaisi sanoa silleen, että tyydy siihen, mitä sä saat siellä sanoa. Että älä sit sano mitään, mitä siellä ei saisi sanoa. Mut mulla ei ole sellaista tarvetta, että mun pitäisi huudella mun poliittisia mielipiteitä jossain Facebookissa. Mä en oo sellainen ihminen enää,
että mä jaksaisi niinku edes, kun mä tiedän, mä oon niinku ihan pettynyt politiikkaa, niin mä tiedän jo, että mitä se on, niin minkä takia sitä pitäisi huudella. Mä tiedän, että se on päin persettä kaikki. Niin. Okei, me tiedetään se jo. Voidaanko me lopettaa huutaminen, koska se ei tule paranee. Se ei tule paranee ainakaan, jos me huudetaan siellä palvelussa, mistä heitetään sut ulos, jos sä huudat siitä. Sitä varten on ihan omat foorumit. Oon mä niissä foorumeissa. Siellä on mun mielipiteitäni. Että mutta sekin on just, se on semmoinen kaikukammio, että sekään on niinku kiva. Et minkä takia meidän pitää toistaa toisillemme sitä samaa viestiä koko ajan. Koska ei niitä ole lukemassa ne ihmiset, joille se viesti oikeasti kuuluisi. Tämä on niinku justiin tämä niinku somen tyhmyys tulee siinä esiin justiin. Et on tällaisia niinku poliittisesti eri mieltä kaikesta olevat. Ja sitten ne huutaa siellä Facebookissa, ja niitä ei kuule kukaan muu kuin samanmieliset. Ja sitten ne siellä toisiaan taputtelee olalle, että olipa hyvin sanottu. Silleen niin kuin, joo, mutta tämä ei johda mihinkään. Ei täällä ole mitään väliä. Se on ihan tyhmää. Siis se on ihan tyhmää. Mutta joo, ehkä niitä höyryjä pitää jollakin tavalla päästellä, niin se sitten auttaa, että voi niille omille kavereille ja siitä sitten huudella. Mutta se on mun mielestä vaan, se on ihan tyhmää, kun ei sillä ole vaikutusta mihinkään. Niitä ei lue kukaan sellainen, joka voi asialle tehdä jotain. Mut joo, en mä tiedä. Mä oon siellä Facebookissa, mut löytyy Survivor33. Mä mietin, että pitäisikö mun tehdä sinne semmonen fanpage, semmonen niinku ihan oikee, tavallaan tämmönen niinku henkilösivu. Koska mä en periaatteessa nyt haluaisi silleen, että mun tavallaan niin kuin henkilökohtaista sivua tai henkilökohtaista profiilia niin lähestyttäisi kaveripyynnöillä ja tälleen näin. Koska ne on niin kuin siellä, jotka on niitä kavereita, niin heidän kanssa mä niin kuin on ollut tekemisissä. En mä niin kuin, siellä on vanhoja työkavereita, nykyisiä työkavereita, siellä on tuttuja, ystäviä, kuppilakavereita, semmoista niinku tämmöstä. Et jos mä lähtisin sitä laajentaa yhtään, niin se vähän niinku hajoisi. Se, mitä mä siihen rakennan, niin mä ehkä teen jonkun tämmösen fanisivun, jos sellaisen voi sanoa. Mutta semmoisen niinku hubin, missä on näitä mun julkaisuja pitkin poikin. Et vähän niinku, tai just niinku mulla on tuolla Discordissa tällä hetkellä, mutta Discord ei oikein ole semmoinen, ei sinne sovi sellaiset tekstipohjaiset julkaisut. En niin kuin ne pitäisi olla aina vaan kuvia tai videoita. Niin Facebook-alustana voisi ehkä olla parempi. Ja sinne saa hyvin yhteyden, että mä voin tehdä semmoisia webhookkeja pitkin poikin. Että se heittää niin kuin sit sinne Facebook-sivulle aina kaikki. Et se olisi semmoinen hyvä alusta ehkä sille, että siellä on niinku sit kaikki näkyvillä. Sinnehän ei tarvi kirjautua sinne Facebookiin, että sinne sivulle pääsee katsomaan ja selaamaan. Että se olisi niinku se, että onhan mulla toi blogi, mutta jos se blogikin on semmoinen vaan, että mä julkaisen sinne, niin se kaikki pitää tehdä käsin. Se ei ole sellainen niinku hyvin, se ei niinku. No en mä tiedä, se on blokkeri kuitenkin, että kyllähän sinnekin webhookkeja tällaisia pystyy rakentamaan, mutta siinä olisi hirveä säätäminen, koska siinä on kaikki sivujen leveydet ja kaikki tulee. Se olisi niin kuin, se ei. Mä haluan pitää sen blogin mahdollisimman semmoisena blogimaisena. En mä tee siitä semmoista hubia. Mutta ehkä se Facebookin sivu voisi olla semmoinen. Kertokaa siitä mielipiteet, että haluatteko te tällaisen. En mä tiedä, kuinka paljon mun sisältö kiinnostaa, mutta siis mä tiedän sen, että kyllä joitakin kiinnostaa. Niin vaikka siellä olisi ihan vaan yksi henkilö, niin ihan ittenikin takia haluaisin ehkä tehdä tämmöisen rakennelman sinne. Että siitä tulisi. Ja edelleenkään en ole tekemässä mitään patriottileja tai mitään muitakaan, että niinku, en mä siihen rahaa juttuun pysty hyi.
Se on jotenkin niin kauhea ajatus. Mulla on muutenkin tämä, että kaikki mitä mä teen, niin mä haluan, että on mahdollisimman avointa ja mahdollisimman helposti saatavilla. Mä en niin kuin pysty siihen, että tulee eksklusiiveja. Siis vaikka mä olisin kuinka suosittu, niin se tuntuisi ihan niin kuin hyvin käsittämättömältä. Ei semmoista, ei. Mä arvostan tavallaan sitä ihmistä niin paljon, joka näitä videoitakin katsoo, että en mä voisi niinku siirtyä silleen, niinku, että hei, sä maksat jatkossa, jos sä haluat nähdä enemmän. Hyi hitto, ei pysty. Että kyllä näin jatkossakin. Mut mä varmaan sen Facebook-sivun teen, ja siinä on tosiaan se, että sinne ei tarvi kirjautua, että sen näkee, se on niinku sit avoin. Ja onhan siinä tietenkin se, että sit sieltä tulee ne keksit päälle, mutta mä suosittelen, että uBlogista ottaa semmosen estolistan käyttöön, kun se oli Facebook-blog, niin se estää kaikki näiden, että sä voit mennä edelleen Facebookin sivulle, mutta se estää kaikki cookiet ynnä muut, mitkä yrittää Facebookista pamahtaa sun koneelle, niin se sanoo niille, että eipä onnistu. Et mäkin käytän Facebookia, mutta mulla on Facebook-blokki päällä. Eli ne ei seuraa silloin mun nettiselailua ynnä muuta. Se on vaan, se ei vie tehoa yhtään. Se on aika pieni lista. Suosittelen ottaa sen käyttöön. Mutta ei kai siinä sitten sen. Nyt tuli aika pitkä video ja joo, yli puoli tuntia mennyt. Toi yksi kone tuossa on valmistunut ja mä lähden sitten sitä puolin himaan tästä kävelemään. Ei, mä menen kauppaan.